Mut sit yks päivä kaikki muuttu, mä löysin sut. Merino pitää jalat kuivana. Hengittää kun tarvii, lämmittää kun palelee. Ei purista, ei haise, ei hierrä. Green go, varpaat kiittää koko päivän pitkään. Merino, se vaan toimii. Green go. Oriveden tehtaalla kudottu tarkkaan. Saumaton kärki, ei rakkoja tuu. Pehmeä mut pitää, ei valu alas. Miten ihmeessä lampaan villa? Vastuullinen lanka, kotimaisesti, eettisesti. Ja hinta alle 10, tää on sairasta.